Herra tasavallan presidentti, hyvät kutsuvieraat. Presidentti Mauno Koiviston perheen puolesta toivon teille tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, jonka toivomme jäävän mieleenne hänen kaltaisenaan hengeltään mutkattomana vastaanottona, joka samalla muistuttaa meitä hänen muistovärssynsä viestistä. On syytä olettaa, että tämäkin menee hyvin. Syvästi uskonnollisesta taustasta tulee Maunon lausahdus ja hänen elämänasenteensa kuvaavat hyvin myös niitä 93 hänen elämänsä vuotta, jotka muokkasivat hänen valtavan elämänkokemuksensa. Ja usein tämä kokemus syntyi tilanteista, joissa lopputulos ei todellakaan ollut mitenkään selvä tai varmuudella tiedossa. Perheemme toivomus on, että tästä päivästä jää myös muisto, joka heijastaa niitä maamme historian vaiheita, jotka liittyvät Mauno Koiviston elämään ja jotka samalla kattavat lähes koko Suomen 100-vuotisen itsenäisyyden taipaleen. Ja vill på familjens vägnar tacka för det stöd som vi har fått från otaliga håll. Samtidigt vill jag för dagens arrangemang också tacka statsrådets kansli, utrikesministeriet, republikens presidentens kansli, försvarsmakten och de övriga myndigheter som deltagit i arrangemangen. Er insats och medverkan har bidragit till att denna dag fått en statlig, militär och på rätt sätt andlig prägel. Ennen kuin annan puheenvuoron pääministeri Sipilälle, haluan jakaa kanssanne toisen presidentin mielilausahduksista, joka oli Tähtelän illallispöydässä usein lausuttu. On se lohdullista tietää, että halvat perusmaut ovat niin hyviä. Se ei välttämättä kuvaa tämän päivän tilaisuuden tarjontaa, jonka toivon teille maistuvan. Tervetuloa, pääministeri Sipilä, olkaa hyvä. Kunnioitettu rouva Tellervo Koivisto, rouva Assi Koivisto Allonen, Maino Koiviston omaiset, herra ja rouva tasavallan presidentti, saattoväki, mina damer och herrar, excellencies, ladies and gentlemen. Hyvät omaiset, tuoreesta kokemuksesta tiedän surun olevan hyvin henkilökohtainen kohtaisen asian. Suhtaudumme kaikki siihen eri tavalla. Erityisen tärkeää on päästä surun keskeltä vaiheeseen, jossa voimme iloita yhdessä vietetyistä vuosista. Uskon teidän olevan kiitollisia rakkaanne pitkästä ja antoisasta elämästä. Mieltäni lämmitti, että toiveenne muistotilaisuudeksi oli nimenomaan presidentti Koiviston muistoa kunnioittain valoisa ja eteenpäin katsova. Arvoisat kuulijat, presidentti Mauno Henrik Koivisto kuoli Snellmanin päivänä, suomalaisuuden päivänä, samana vuonna, jona Suomi juhlii 100-vuotiasta itsenäisyyttään. Presidentti Koiviston elämään tiivistyy itsenäisen Suomen historia. President Mauno Henrik Koivisto avled på Snellmansdagen, som är Finnshetens dag. Han avled samma år som Finland firar 100 års jubileet av sina sen självständighet. I president Koivistos liv kristalliseras det självständiga Finlands historia. Tänään Suomi on yksi maailman menestyneimmistä maista. Mitattiinpa menestystä sitten aineellisella vauraudella, koulutuksen laadulla, onnellisuudella, hallinnon luotettavuudella tai ihmisoikeuksien toteutumisella. Mauno Koivisto on ollut tässä menestystarinassa sekä näkijä että tekijä. Ihmisenä Mauno Koivisto toteutti suomalaisen unelman. Työläisperheen lapsena hän kävi kansakoulun ja meni sen jälkeen töihin. Talvisodan syttyessä hän hakeutui vain 16-vuotiaana sammutusyksikköön. Jatkosodassa hän puolusti maata jo ase kädessä, viimeksi Lauri Törnin johtamassa ensimmäisen divisioonan jääkärikomppaniassa.
Kun aseet vaikenivat syyskuussa 1944, Koivisto kertoo juoksuhaudan reunalla pohtineensa, että täytyy olla jokin muu tapa hoitaa asioita kuin sotiminen. Näin hän tuli tiivistäneeksi rivisotilaana sen ulkopolitiikan linjan, jota kaikki presidentit ovat sotien jälkeen noudattaneet. Sotien jälkeen Koivisto meni iltaoppikouluun ja sen jälkeen Turun yliopistoon, missä hän väitteli tohtoriksi vuonna 1956. Lahjakkuus ja määrätietoisuus veivät häntä aina vaativimpiin tehtäviin, kaksi kertaa pääministeriksi ja lopulta tasavallan presidentiksi vuonna 1982. Mauno Koiviston elämä on suuri suomalainen kertomus. Vaikka Mauno Koiviston presidenttikausi päättyi jo 23 vuotta sitten, hänen kädenjälkensä näkyy vahvana tämän päivän yhteiskunnallisessa elämässä. Ulkopolitiikan johtajana hän luotsasi Suomen varmalla kädellä kylmän sodan maailmasta Euroopan unioniin. Sisäpolitiikassa hän edisti vakautta ja kehitystä kohti aitoa parlamentarismia. Hänen presidenttikaudellaan järjestettiin kolmet eduskuntavaalit, joiden jälkeen Koimiston nimittämät hallitukset istuivat koko vaalikauden. Tämä käytäntö on vakiintunut osaksi suomalaista parlamentarismia. Hyvät kuulijat, kuulun poliitikkona eri polveen kuin Mauno Koivisto, joten jätän muistosanoihin tavallisesti kuuluvan luonnearvioinnin piirtämisen hänet lähemmin tunteneille. Totean vain, että Koiviston kirjoittamat kirjat, hänen antamansa haastattelut ja muut julkiset esiintymiset sekä hänet kohdanneiden ihmisten kokemukset todistavat kaikki yhtäpitävästi, että Koivisto oli paitsi korkeasti oppinut, myös sivistynyt ihminen sanan syvimmässä tarkoituksessaan. Hän oli uskollinen omaksumilleen arvoille. Kodin hengellinen perintö ja henkilökohtainen usko kantoivat läpi elämän. Minulle Koivisto oli ainutlaatuinen yhdistelmä talouden ammattilaista ja ulkopolitiikan osaajaa. Näin edelleen silmissäni myös ne uutiskuvat lentopallon pelaamisessa, missä joukkueen keski-ikä oli niin korkea, että kieltämättä hirvitti. Silti passit osuivat kohdalleen ja iskut kenttään. För mig var Koivisto en unik kombination av ett ekonomisk proffs och en utrikespolitisk expert. Jag ser fortfarande framför min ögon nyhetsbilderna av volleybollsspel där lagets medelålder var skrämmande hög. Trots det träffade passningar rätt och smärs harna planen. Koiviston funderausta on pidetty joskus vaikeaselkoisena, eivätkä kaikki aikalaiset taineet sitä aina ymmärtääkään. Häneltä on jäänyt kuitenkin monia ytimekkäitä aforismeja. Siteeraan vapaasti muutamia, jotka olen itse havainnut kovin osuviksi. Ensinnäkin, ei pidä yliarvioida kansalaisten kiinnostusta politiikkaan, mutta ei myöskään aliarvioida heidän poliittista arvostelukykyään. Tai politiikka on aina väärää jostain näkökulmasta. Ja edelleen oma suosikkeni, asioilla on taipumus järjestyä, näinhän se on. Eräs Koivistoa pohdituttanut aihe oli yksilön vastuun ja yhteiskunnan vastuun välinen suhde. Tämä teema on edelleen ajankohtainen. Koivisto lähestyi aihetta muun muassa taloudellisesti vaikeana aikana 1990-luvun alussa. Presidentti Koivisto korosti joskus jopa yleistä mielipidettä vastaan, ettei yksilö voinut kokonaan unohtaa omaa vastuutaan itsestään. Hän ei halunnut ongelmien kohdatessa julistaa kansaa syyntakeettomaksi
ja muistutti, miten tehottomaksi totaalinen yhteiskunta voi pahimmillaan mennä. Nuukana miehenä hän myös kantoi huolta nykysukupolven halusta velkaantua tulevien kustannuksella, koska nämä eivät voi äänestää tässä ja nyt. Se on tärkeä viesti myös tänä päivänä. Pitää muistaa, että on elämää meidän jälkeemmekin. Yhteiskunnallinen valta on aina lainassa ja sitä pitää käyttää harkiten ja viisaasti. Arvoisat kuulijat, presidentti Koiviston nuoruudessa suurin osa suomalaisista sai elantonsa metsistä ja pelloilta. 100-vuotias Suomi kurkottaa nyt digitalisaatioon, robotteihin ja tekoälyyn. Koiviston ajattelu siitä, että elämässä on viisasta luottaa siihen, että kaikki menee hyvin, antaa meille tulevaisuususkoa ja rohkeutta tarttua muutoksen mahdollisuuksiin. Muistakaamme ja tuntekaamme iloa hänen ainutlaatuisesta elämänkaarestaan ja siitä voimakkaasta jäljestä, jonka hän meihin ja suomalaiseen yhteiskuntaan jätti. Olemme jättämässä jäähyväisiä. Presidentti Mauno Koivisto on poissa. Vaikka hänen myötään päättyy yksi aikakausi, hän elää sydämissämme pitkään. Presidentti Koivisto kulkee suomalaisen unelman airueena. Mitä on tämä tuoksut mun ympärillä? Mitä on tämä hellyys? Mitä teetä tarrauha mun sydämessä?
Kunnioitettu rouva Tellervo Koivisto, rakas Assi, Mauno Koiviston omaiset, herra tasavallan presidentti, arvoisa puhemies, pääministeri, saattoväki, mina damer och herrar, excellencies, ladies and gentlemen, olemme saattaneet presidentti Mauno Koiviston viimeiseen leposijaansa. Suomen kansa on osoittanut häntä kohtaan suurta kunnioitusta tavalla, joka tuo mieleen presidentti Urho Kekkosen osakseen saaman arvostuksen. Det finska folket har visat i dessa dagar hur väldigt mycket man respekterar president Mauno Koivisto. Urho Kekkonen luotsasi Suomen läpi kylmän sodan vaikeimpien vaiheiden, hankkien Suomelle liikkumatilaa osallistua länsimaiden yhteistyöhön. Hän toimi harkiten, mutta päättäväisesti, kun Suomen etu sitä vaati. Niin teki myös Mauno Koivisto, kun tuli aika asemoida Suomi kylmän sodan jälkeisessä maailmassa, hän teki historialliset päätökset epäröimättä. Mitkä olivat ne kokemukset ja asiat, jotka pohjustivat Mauno Koiviston taivalta kohti presidenttiyttä? Tämän päivän puheessa on jo valotettu Mauno Koiviston taivalta erinomaisissa puheissa. Ensin oli hyvä koti, joka opetti kunnioittamaan työtä ja elämään vaatimattomasti. Kotoa hän sai syvän omakohtaisen kristillisen uskon. Sitten tuli sota, taistelut etulinjassa ja linjojen edessä, ja selviytyminen tuosta äärimmäisestä haasteesta. Muistelin tässä puheita kuunnellessani erästä tilaisuutta vuonna 1968 Tšekkoslovakian miehityksen jälkeen, jolloin Mauno Koivisto järkyttyneenä pohjoismaisessa seurassa muisteli sotaa ja kertoi, kuinka hän kantoi 7 kivääriä, jotta hänen toverinsa olisivat selvinneet, kun tultiin jostakin kaukaa takaisin linjojen edestä. Mietiskely ja älyllinen uteliaisuus luonnehtivat Mauno Koivistoa nuoruudesta alkaen. Mahdollisuudet opiskella ja tutustua ulkomaihin olivat hänelle varmasti vapauttavia kokemuksia, joista hän oikeasti nautti. Valmistuessaan filosofian tohtoriksi 1956 Koivistosta oli kehittynyt intellektuelli, joka viihtyi sittemmin parhaiten ekonomisti-älymiesten O-ryhmässä. En välttämättä muista kaikkia, mutta Niitamo, Linnamo, Timo Helelä, joitakin läheisiä ystäviä mainitakseni. Ja ryhmä toimi tuossa kadun toisella puolella Suomen Pankissa, joka oli läpi vuosien Mauno Koiviston henkinen tukikohta, eräänlainen kotipesä, johon hän sitten palasi, kun saattoi esimerkiksi olla vähän vaikeata, niin sieltä hän sai ikään kuin uutta puhtia. Mutta älkää me unohtako avioliittoa Tellervo Kankaanrannan kanssa, jota ilman Mauno Koiviston tie olisi ehkä ollut toisenlainen. Emme me tiedä. Ja me nuoremmat pariskunnat olemme saaneet Maunolta ja Tellervolta tuiki tarpeellista keskinäisen pärjäämisen mallia. Ja se Maunon maksiimihan on täällä jo tullut kerrotuksi. Tasavallan presidentti tänään sen kertoi, eli kuinka puolisona pärjää vaimonsa kanssa.
parhaiten. Työ Turun satamassa ja aatteellinen harrastus veivät Koiviston työväenliikkeeseen, ammattiyhdistysliikkeen ja sosiaalidemokratian pariin. Sodassa hän oli taistellut ulkoista uhkaa vastaan. Sodan jälkeen oli torjuttava sisäinen vaara, joka oikeasti uhkasi demokratiaamme. Kun käytössä olivat kovat otteet, ei pitänyt jäädä vastaanottavalle puolelle. 1960-luvulla Mauno Koivisto intellektuellina antautui aatteelliseen keskusteluun silloisten radikaalien kanssa. Hän sanoutui irti romanttisesta vasemmistolaisuudesta, joka saattaisi johtaa anarkiaan. Laki ja järjestys, vakaat olot, olivat hänelle perustavan tärkeitä. Hän hylkäsi ääripäät, sehän on tämmöinen nykyinen suosikkitermi tämä ääripää. Mutta hän ei tekeytynyt, niin kuin nyt sanotaan, toinen suosikkitermi tolkun ihmiseksi. Tarkoitan sitä, että hän ei välttänyt kannanottoja ääripäihin viitaten. Naiset ja herrat, ulkopolitiikka alkoi kiinnostaa Mauno Koivistoa yhä enemmän. Varhainen venäjän kielen opiskelu siitä esimerkkinä. Hän ymmärsi Urho Kekkosen toimintaa ja vaikutti merkittävästi siihen, että SDP alkoi tukea Kekkosen ulkopolitiikkaa ja hakea Rafael Paasion johdolla toimivia puoluesuhteita Neuvostoliittoon. Urho Kekkosen puolueettomuuspoliittinen maksiimi oli: emme ole tuomareita, vaan lääkäreitä. Mauno Koivisto osasi kiteyttää ulkopoliittisen näkemyksensä yhtä ytimekkäällä tavalla. Olin paikalla, kun pääministeri Koivisto kesällä 1980 otti Helsingissä vastaan ruotsalaisen lehtimiesvaltuuskunnan, jota johti naapurin ulkoministeriön silloinen valtiosihteeri Leif Leifland. Erään journalistivieraan kysymykseen, mikä on pääministerin mielestä tärkein ero Suomen ja Ruotsin ulkopolitiikan välillä, Koivisto vastasi: Suomi hakee ystävät läheltä ja viholliset kaukaa, kun taas Ruotsi tekee päinvastoin. Finland håller sina vänner nära och sina fiender långt borta. Sverige gör tvärtom, svarade statsminister Koivisto på frågan om skillnaden mellan Finlands och Sveriges utrikespolitik som ställdes honom under ett besök av svenska journalister sommaren 1980. De svenska gästerna förstod både saken och humören. Koivisto tyckte om det svenska språket och han kände varmt för det finlandssvenska samfundet. Hans relationer med Sveriges ledare var goda, i några fall även mycket varma. Tuossa tilaisuudessa ruotsalaiset vieraat ymmärsivät sekä asian että huumorin. Mauno Koivisto harrasti ruotsin kieltä. Suomen ruotsalainen yhteisö oli hänelle läheinen. Hänen suhteensa Ruotsin johtoon olivat hyvät, monen kohdalla hyvin lämpimät. Sen sain kokea ollessani syksyllä 1980 mukana pääministerinen Mauno Koiviston ja Thorbjörn Fälldinin kalastusretkellä, yhteisellä kalastusretkellä Ruotsin pohjoisimmalla tunturilla. Pääministerinen ystävyyttä ei häirinyt se, että Fälldin pyydysti kaikki kalat, muut eivät saaneet mitään. Hyvät naiset ja herrat, tänään on puhuttu Mauno Koiviston urasta ja siitä, että hän luotsasi Suomen läpi kahden suuren murroksen, sisäpoliittisen ja ulkopoliittisen. Toisen hallituksensa aikana, siis 1979-82, luulenpa, että jo
yleisössä on niin nuoria ihmisiä, että eivät nämä vuosiluvutkaan ole välttämättä muistissa. Siksi se on syytä mainita. Hän joutui uuteen selviytymistaisteluun. Olisiko hänestä edes pääministeriksi, presidentistä puhumattakaan? Näitä epäilyjä hän esitettiin sekä edessä että takana. Noiden muutaman vuoden aikana, kun välistä tuntui, ettei tästä tule mitään, pääministerillä oli eri vaiheissa aina oma ilmaisunsa tilanteesta. Ja kun minä otin niitä muistiin, niin, ja täällä on joitakin jo mainittukin, niin otanpa tästä pari kolme. Kun myllyyn menee, tulee jauhoiksi. Kriisi hallituksessa, ei hallituskriisi. Hallitus on jotenkin klonksunut ja kaikki isot asiat ovat tulleet ratkaistuiksi. Ja sitten vielä kerran. Kyllä se siitä. Ja ne ovat hyvät terveiset nykyiselle hallitukselle. Turkulainen puhetapa, sehän vain paransi uskottavuutta. Kuvitelkaa, jos minä olisin pääministeri ollut käyttämään Savon murretta. Mitä olisi tapahtunut? Siirtyminen Kekkosen ajasta Koiviston aikaan 1982 tapahtui lopulta hyvässä kansanvaltaisessa järjestyksessä. Me elämme perusteiltaan silloin alkanutta uutta terveen parlamentarismin aikaa. Hallituksessa vaihtelevat eri puolueet, eikä mikään niistä ole itse oikeutettu. Yhdyn tasavallan presidentin tänään puheessaan esittämään arvioon, että voidaan hyvinkin puhua toisesta tasavallasta tuon murroksen jälkeen. Toisessa, ulkoisessa murrosvaiheessa, kylmän sodan päättyessä, ja Mauno Koivistohan oli todella huolehtinut suhteesta ennen kaikkea tietenkin Neuvostoliittoon, mutta myöskin länteen. Silloin syksyllä 1991 oli tehtävä päätökset ja Mauno Koivisto presidenttinä teki päätökset Euroopan yhteisöjen jäsenyyden hakemisesta sekä YYA-sopimuksesta luopumisesta. Hetkellä, jolloin Suomen edut vaativat nopeita ratkaisuja. Samalla hän huolehti ulkopolitiikan jatkuvuudesta. Ladies and gentlemen, 1991 was no year zero for Finland. We did not come out of the cold. Rather, we went into the European Union head held high. And as a good Western country, as all the others in the Western community, we can proudly celebrate 100 years of independence as an avant-garde, both in making democratic reforms and defending Western democracy, if necessary, on the battlefield. Vuosi 1991 ei ollut Suomelle vuosi nolla. Emme tulleet ulos kylmästä, vaan menimme Euroopan unioniin pääpystyssä yhtä hyvänä länsimaana kuin kaikki muutkin länsiyhteisössä. Hyvien naapurisuhteiden turvin tapahtuneesta matkasta määrä satamaan saamme kiittää suuria presidenttejämme Paasikiveä, Kekkosta ja Koivistoa. Hyvät kuulijat, Mauno Koivistossa yhdistyivät aristokraattinen arvokkuus, rento esiintyminen, joskus ilkikurinenkin huumori, lentopallo ja maa- ja metsätaloustyöt Tähtelässä olivat hänelle elinehto. Tähtelän isäntää parempaa maatalouspolitiikan asiantuntijaa ei maassamme ollut. Lentopalloa Mauno Koiviston piti pelata
joka paikassa, missä vain oli suikitilaisuus. Pellervo Koivisto muistaa virallisen pääministerivierailun Jugoslaviaa. Dubrovnikissa piti sitten tietenkin järjestää lentopallopeli paikallista naisten joukkuetta vastaan. Ja Mauno Koivisto opetti minulle lämmittelyssä, siis täydelliselle aloittelijalle, syötön vastaanottoa. Saan tuonne käteeni jotenkin vastaanottoasentoon, Koivisto tokaisi. Oppivainen mukula. Ja se oli paras tunnustus, jonka häneltä sain. Et ei tietenkään ollut mitään asiaa kentällä. Arvoisa pääministeri täällä puheessaan totesi, kuinka Mauno Koivistossa toteutui suomalainen unelma, joka koitui isänmaan menestykseksi. Hän saattoi vaikuttaa etäiseltä, mutta hänet koettiin jokaiselle läheiseksi. Platon loi idean filosofi kuninkaasta, joka olisi samanaikaisesti sekä viisas että kykenisi hallitsemaan intohimojaan vallankäytössä. Sellaista hallitsija Platon ei löytänyt Kreikan vaikutuspiiristä, vaikka hän tosissaan yritti tehdä filosofihallitsijan Syrakuusen nuoresta kuninkaasta. Meidän aikanamme Mauno Koivisto vastaa tietämistäni valtiomiehistä parhaiten tuota saavuttamatonta viisauden ideaalia. Machiavelli definierade politiken som en maktkamp på rösternas marknad. Där det är till fördel om man verkar dygdig. Ibland kan det också hända, fortsatte Machiavelli, att den som väljs är dygdig. Machiavelli määritteli politiikan taisteluksi vallasta äänten markkinoilla, jolloin on edullista näyttää hyveelliseltä. Joskus voi käydä niinkin, Machiavelli jatkoi, että se, joka valitaan, on hyveellinen. När vi idag med saknad tänker på Mauno Koivisto, kan vi vara glada över vad han var och över vad han gjorde för fosterlandet. Kun tänään ajattelemme kaipauksella Mauno Koivistoa, olemme hyvällä mielellä siitä, mitä hän oli ja mitä hän teki isänmaan hyväksi.